Terve! Me ollaan täällä Rovaniemen ja Ylitornion puolessa välissä jotakuinkin tämmöisessä jännässä paikkaa, mistä tuo Janne on löytänyt jotain jännää, niin tultiin vähän tarkemmin tutkimaan. Ja tänään ei varsinaisesti etitä vissiin lähtökohtaisesti kultaa, tai no etitämme sitäkin, mutta kobaltti on myös vähän sellainen päivän sana ilmeisesti, eikö se ollut kobaltti? No jotain semmoista. Niin. Jo. Mistä se muuten hoksasi tulla tänne alun perin? Tämähän on minun puolison tonttia, ja täällä nyt on käyty ihmettelemässä puuhommia ja muuta tässä ajan saatossa, ja sitten tsiikailin tätä ojaa ja ajattelin, että no mitähän tuossa on, kun tämä nyt tietysti siksi kiinnostaa, koska tämä on niin lähellä tätä Rajapalot rompas kaivoshanketta, että joo, kävelin tähän, oli ihan järkyttynyt tästä kivestä, niin näyttää niinku mukaan olisi tosi malmisia, mutta Janne viisaampana tuossa totesi, että tämä vesi tulee tuosta suoko siinä on tuossa ylhäällä tai joku jänkkä. Niin se on värjännyt nämä aika mielenkiintoisen näköisiä. Osa näytti heti meidän tuosta poimia pärjätä. Mitä hittoa, täällä on rautakiviä, mutta ei ne olekaan. Ne on vaan hyvin jännästi värjäytyneitä. Täällä on tämmöisiä melko isoja bouldereita täällä purossa. Ja Janne tuossa Henderssonilla vähän harjoittelee, että miten Hendersson toimii. Ja vielä vaatii vähän harjoittelua. Tässä näyttää olevan aika hyvä lasku. Tulee niinku metrejä alas yllättävän lyhyessä ajassa. Ja tosta löytyy vähän tämmönen joen sisäänmutka, jossa vähän soraan, niin otetaan siitä pikku vaskuunäytö. Ja me on tässä tuolla Xterralla piippailla, tuli tämmönen kivi, joka vinkuu aivan tautinen. Ja mä en nyt ole, että se kultaa on, mutta katsotaan mitä se on sisällä syönyt. Muuten hei, eikö tossa ole valtava kvartsi? Kato. Onko se on kvartsi? Taitaa olla. Mut joo, lyömpä tämän halki ja katsotaan mitä se on syönyt. Mitäs siinä on? Mustaa on. on tossa tommonen vähän metalli. On joo. On siinä joo tommonen pikkusen metallinen. Tuossa näkyy tommonen hopeahko raita. Suo sama. No tuossa. Aika kevyt on. Metallia se täytyy olla paljon, kun se vinkuu niin hullusti. Jaha. Oliko se tästä äsken kultasatsi? Tämähän vinkuu aivan hulluna. Siitä vähän tökkäsin lapiolla, mutta Kyllä tää on jotakin, onko tämä niin kimaltelleen tommosena ei se kultaa kyllä tajalla, mutta kylläpä vinkuu. Vois sanoa, että kyllä täällä jotakin on. Ottaako se tuukin yhtä lailla sitten? Joo. Onpa jännä, mikä? Onks tää sen näköistä mitä sä aiemmin löysit sitten? samoja niinku vinkkeitä. Oh, ja jänniä raitoja näkyy siinä tuolla puolella. Kun tuo ainakin on selkeästi samanlainen kuin mitä me löysin se malamin palaan, niin tää on varmaan sitä samaa. Isompi kappale. Se on tuo koko helvetin kivi sitä. Mä käydäpä toisinpäin, siellä oli semmosia keltaisia raitoja, jossakin mä katsoin aluksi, että oliko ne kultaa. Tuossa kiiltää niin komiasti tuo keltainen, ettei se kameralla varmaan. Ja tuolla on kans. Tuollakin näkyy vähän. Tätä olisi kiva morskata ja vaskata. Niin. Mitä siinä onko siinä? No, löydettiin jotakin. Nyt Janne alkaa tuosta vaskailemaan ensimmäistä settiä, jota kannettiin tähän tien vierelle. Eli logistiikka tänne ei ole mitenkään kauhean haastava sinänsä. Tuossa on kiveseulonta nyt käytössä, mutta ottaa huomioon, että nämä kaikki on vähän tommosen suomenkin värjäämiä, niin vähän vaikea niistä varmaan ei katsoa, mutta katsotaan kuitenkin, että jos siinä jotakin semmoista silmiinpistävää olisi. Mustan näköistä on. Kaikki on mustaa. Et muotoa nyt pitää oikeastaan sitten katsoa enemmän. Eli muodon, kun katsotaan muotoa, niin etsitään lähinnä kiderakenteita tai kiderakenteita. Eli geometrisia muotoja tai niiden semmosia niinku rapautumia. Niin voi jotakin päätellä. Tai tutkia sitä ainakin tarkemmin, jos näyttää, että. Mutta on aika mälsän näköistä kiveä ainakin vielä. Ja jännä kun nää näyttää niin erehtävästi. Tämäkin näyttää ihan hematiitilta, mutta ei se varmaan oikeasti ole. Lyöpä ihan pyrittää halkittamaan. Katsotaan mitä se on syönyt. No eipä tuosta osaa sanoa.
Katsotaanpas, miltä se näyttää tämä. Mustia kivi. Mustia kivi. Ei vitsi, kun epätään pohja tossa. Peppeli. Niin se on musta. Pinpointeria, olisiko näistä lähtenyt jotakin? Kaikki vaan. Toi. Jotain jännää siellä. Joo, musta on tommoista kimaltelevaa ja harmaata hiekkaa paljon. No niin, me ollaan tossa nyt kotvasen aikaa pyöritelty tätä pannua ja me ollaan molemmat sitä mieltä, että siellä yksi ihan älyttömän pieni atomi ehkä on. Ja sitten tuo kiiltävä, siis on tuommoista hyvin hopeamaista, että se ei ole semmonen tyypillinen mustapunainen. niin, Siihen niin. tai katinkultaa. Niin. Vähän mietin tässä, että kuinkahan tuo niin on sitten peseytynyt, uponnut tuolla pohjassa syvemmälle, kun katsoo näitä pultereita, mitä täällä on. Että onko se niin mahdollistakaan kuinka pinnasta tuosta löytää, kun siinä voi olla kuitenkin se pinta, että olisiko järkeämpi kokeilla tuommoista rinteestä, missä se on vähän niin kuin vielä tuolla isossa massassa. Pitoisuus on varmaan matalempi, mutta ainakaan se ei ole niin kuin ulottumattomissa. Mutta vaikea sanoa, että niin kuin mikä strategia tässä nyt oikein toimii. Joo, se on jännä, kun se nykyään kun se sekoitat, se oikein välkehtii tolle. En tiedä näkyykö se kameralla, mutta se välkehtii. Ja tosiaan nyt siellä varmaan kommentissa joku huuto, että no se on katikulta, mutta kun tää on painava. Se ei liiku, se ei kellu. Se vaan raahautuu tuolla pitkin pohjaan. Janne nuolas vähän sormenkärkeä, niin saatiin taikatemppu. Eli tästä näkee, että kyllä siellä niinku rautaa on. Sekoitellaanpa vähän tuota auki. Siellä nyt löydettiin pikku magneetti, niin näkyy kuinka elää tossa. Mutta onko ne hopeat, mitkä liikkuu? Näyttää niinku kaikki liikkuu. Joo, kyllä ne kerääntyy siihen. No niin, me ollaan tässä edelleen tässä sillan vieressä. Tässä on nyt jonkun aikaa puhuttu ja höpisty ja sitten niin tästä ollaan vaan poimittu kaiken näköisiä kiviä. Tässä katsotaan niitä tosiaan tuossa kohta ehkä tarkemmin, mutta sitten päätettiin, että otetaan tuolta kivien lomasta ihan täältä niin veenpinnan yläpuolelta hiekkaa. Mikä ihme sieltä lensi? Joo, näkyy, kvartsisuonia menee tuossa. Vähän samanlaista, Janne, kuin mitä sulla on siellä Naruskalla, itse asiassa kallio. No niin, eli tuolta näkyy taustalla itse asiassa, mistä otettiin hiekkaa. Ja tosi mustaa. Onhan täällä. Eikä. Kato nyt. Tuolla. Tuolla noin. No on vaan helvetti. Mä tiedän, ei se tällä kameralla, mutta on tuolla toisella kohtaa. Mutta ihan selvä keltainen piste on. Hei, onko tää sitten ihan oikeesti rautahiekkaa tuo? No se pitää varmaan magnetisoida. Niin. Me voi piettää sitä. Siis ei oo totta. On se saatana. Hyvin näkyy. Nyt se magneettitesti. Joo, kyllä. Hellä. Ihan älytöntä. No niin, tää on nyt eteläisin piste, mistä minun tietääkseni on, tai siis meidän lähiporukka on koskaan huohtanut esille kultaa. Ja nyt ollaan niinku Rovaniemen eteläpuolella kumminkin. Pitää varmaan tuosta tuo ämpäri vielä katsoa läpi ja jos sieltä löytyy toinen, niin sitten vaatii vähän, joo, sitten pitää vähän laajempi tutkimus tehdä vissiin tän. Oliko se niin, että tää oli yksityismaata tämä kaikki? Joo, kaikki tässä on yksityismaata. Se on voi niin, jota tämä nyt innosti kovasti. Tänne voi olla vähän vaikea saada lupia. Tai vaihtoehto tosi helppo, hei, niin. Kenet tuntee. Niin, tai kyllä se on paksuin nippu. Niin. Elikkä maa on tämän näköistä tämmöistä harmahtavaa, jossa on sitten tämmöisiä mielenkiintoisia ruskeita kokkareita seassa. Ne saattaa kyllä olla jonkun kivenkin tuomia, mutta kvartsia näkyy tossa. Tää muistuttaa vähän, Naruskalla ei ole tämmöistä oikein, mutta kaareja siellä tietyissä pintapaikoissa on hyvin tämän tapaista. Tuossa muuten näkyy taas tuota punaista. Eli tuota kuuluisaa Jannen kalliota. No siellä just Naruskalla se punainen, siellä on tosi iso rakeista se sitten kvartsi, mikä siellä seassa on. Niin on. Sitten tulisi varmaan ihan hienoja tiiliä tai mitä ikinä voisi. Joo, jos niitä vaan, jos se käsittely olisi järkevää. Mutta sitä raaka-ainettahan siellä kyllä on. Joo, mutta ruvetaan tosta seulomaan tuo ja
Onpa jännä nähdä, jos sieltä alkaa jotakin löytymään lisää vielä. No niin, Janne tuossa vaskaili tuota ämpärin loppua ja jotakin täältä mulinaa kuuluu, että kultaa näkyy. Mitä siellä näkyy? Onko siellä jotakin? 3. Ja mennään yhden täältä. Mutta 2 muuta en nyt ihan erota. Tuossa on Joo. 1 ja tuolla on nuo 2 tuolla. Joo, ne on kyllä niin pieni tällä kameralla, ei näy, mutta me itse näen tosiaan 2 nyt. Ne. Mutta joo, pieniä, mutta jännä homma on se, että kuinka helpolla ne oli tuossa. Tossa on tie, tossa on kultaa. 2 ämpäriä ja 3 hengetöntä Anne. Niin tai olikohan se, ei se ollut 1,5 ämpäriä. Eikö se ollut 2 vastuullista? Eiku, 2 ja vähän päälle. Niin. Niinku. Siinä näkyy yksi, itse asiassa, pystyykö se osoittaa sormella vielä? Mulla on nyt täällä väristus. Joo, siinä. Että kyllä me taas näköjään löydettiin jotain niinku kultaakin, että ei tää nyt ihan perseestä. Mikäs paikka tää oli? Rajapalo. Paloreja. Niin, rajapalo. Rajapalo ja kultaa löydettiin täältäkin. Joo, kyllä löydettiin. Kuva vielä vaikka tähän, mitä äsken näppäsin tosta, niin siitä näkee, että tää oli siellä. Ei luukereissu ja mitähän jatkotoimenpiteitä tämä nyt aiheuttaa, en tiedä. Varmaan pitää tutkia vähän lisääkin tätä aluetta näköjään. Niin, kyllä se ainakin merkit on olemassa, niin siinähän on sitten, kun joskus innostuu kuluttamaan sitä vähäistä vapaa-aikaa, niin käydä kokeilemassa ja että mitä, kun kyllähän sen silleen niin kuin viitteet on, että kannattaisi ehkä tutkia kyllä selkeästi enemmän. Joo, ja tää on jännä kun tää on etelässä, niin ihan tuntuu ihmeelliseltä. Niin, ehkä sitä on etelästä pohjoiseen tai yhtä hyvin idästä länteen. Pitäisi vaan uskaltaa etsiä joka paikasta. Kulta hakeutuu paikkoihin, niin yllättäviin paikkoihin, että monet ovat kävelleet niistä ohi. Joo, kuten jotkut löytävät tämän kanavan helpommin kun tilaat tuosta alhaalta ja paina peukkua. Sekin auttaa tosi paljon.